kesäkammari lähdössä Kalajoelle. Ollaan siellä nyt. Tänään on torstai 25. päivä ja tarkoitus olla sinne sunnuntaihin asti. Ja sen jälkeen katsellaan muutama päivä, että mitä tehdään. Näillä mennään. Tässä on ensimmäinen risteys. Ei ole onneksi liikenneympyröitä. Ei ole liikenneympyröitä ja tässä on nyt suuntana Kajaanin Prisma. Nähdään miten käy. Justiina lähti ykköskuskina liikenteeseen ja mahdollisesti Kajaanissa ehkä vaihdetaan taikka sitten jälkeenpäin. Katsotaan. Filmitähtinä. Kyllä. Justiina siinä yrittää saada pytinkiä paikalle. Kato nyt, onko tuo tarpeeksi? Joo, kyllä se meillekään. Ei mene veripäähän tai jalakoihin tai johon. Niin muuta. Niin. Ootapa, mun pitää niinku tätä puolta vähän niinku nostaa. Joo, mä rasitun tässä taas. No niin, rasitut. Kokonaan irti. Kalajoki. Joo. Mitä tästä eiköhän tulee? Eiköhän me tästä hengissä se. En meni sano. Tässä ollaan pari päivää. Ja mäkin on hyvä. Kerrotaan nimi sitten, kun muistetaan. Mikä se oli? Muistat se? No sinähän tätä. Montona jotain se oli. No tää oli sitä justi sitä Monte Cristoa. Katsella auringonlaskua. Siellä näkyy auringonlasku. Jännästi noihin rakennuksiin näkyy tuolla tuommoinen kajastus. Meinasin kehua, että jollain onkin nyt kymäläistä valoa. Aika reteet, hei! Täällä on vähän ropsattu meille. Me saatiin kevyt vesisade. Kello on nyt, mitä lienee, 18. Lihapiirakat justiin valmista. Meille iltapala. Täytyy näillä kippistää näillä lihapiirakoilla. Kai meidän täytyy vähän kippistää. Täytyy laittaa vähän sinappeja ja ketsuppeja. Mulla on tavarat sisällä. Kyntöröstä. Ai sä laitoit noin tuolla. Kippis. Perjantai-aamun. Aamupala. Varhaisaamupala. Kello 1.09. Käytiin justiin suiskussa ja... Käytiin. Meni just vanhaksi nää. Niin kuin eilen. Kami kipataan tälläkin. Nollaa. Kokoksen tuoksusta. Ja makusta. Onko aamupalapöydässä yhtä rauhallista? Toivottavasti on. Vähän enempi tuossa härdelle ympärillä. Aamupalaa valmistellaan. Niin on muuta. Se oli tuolla... Kylmälaukussa. Nyt me kipataan tälle perjantai-päivä ja 26. Kalajoki. Ja lämmin aamu. Liian kyllä laskeella. Tuskaa herätä. Niin. Joo, me nukuttiin itse asiassa aika huonosti. Pyörittiin kuin puolukka siellä ja tota... Ja minä luulin, että kello on ainakin 10 tai 11. Mutta ei. Niin. En tiedä, miksi mä luulisin.
Joo, mutta mehän oltiin tuo merenrannalla, jota tultiin kun siellä yhden aikaan pois. Mm. Sitten kun mentiin nukkuun, niin kello oli jotain 2. Mm. Sitten hei, me herättiin 6 aikaa. Ei muuta mikään ihme, että on vähän väsynyt olla. Mm. Ja no, kello... herättiin 6 aikaa. Joo. Ja sitten, joo, katso. Sitten 8 aikaan sä kysyit kelloa. Mm. Nyt kello on 9:30. Joo, sitä minä en tiedä, sitä 6 aikaa. Pieni on toikin muu, kun se vetää tänne. Autollakin pitäisi olla tuommoinen, ei se onkaan siellä tuommoista. Sillähän se muistuu. Tuolla me käytiin. Saa mennä jumalattoman kauaksi. Et pysty ottaa uimaliikkeitä. Jokseenkin tää paikka on mielestäni lapsiperheille. Mm. Ja vanhuksille. Niin, kun me... niin kun ensi viikolla me ollaan taas vanhuksia. Mm. Nyt me vähän läskeillään täällä. Sulatella. Aamupala. Keittiötilat. Kalajoella. Tehdään tämmönen pieni pasta juttu, taikka itse asiassa justiina tän on tehnyt. No ei tällä, Sami. Hupsista, minkä väris. Oo! Oh! Voi sä ole kana. Ne riittää. Nää. Niin sitten vähän sitä. Oho, onko se nyt vetää? Tälleen otetaan. Tälleen me otetaan nyt vähän. Kikkaillaan tuohon kylkeen. Ois ollut muuten joku pieni juusto tossa ihan poikaa. Tää nyt ei kyllä ihan niinku trömmisellä sitä vielä annostella. Hyvää ruokaa on. Sille siis. Miten? Ne kastu. No, eikö se ollut niin, että kesä kuivaa? Niin, eikö se ole uikkarit siellä? Jätä ne sortsit tähän. Ne on mitään alla. Aha. Ehkä täällä on muutama ihminen. No ehkä sitten. Siellä seuraava uhri. Apua, apua! Elää sitä kohta. Siinä on ihan jumalattoman matalaa välillä. Ottaa kölipohjaa. Okay. Että kannattaa mennä niinku siihen suuntaan. Sitten, että tuo irrottaa. Niin kai sitten. Kuvaatko sä? Kyllä mä nyt vähän niinku kuvaan sen. Niin vähän niinku jalat. Onhan sulla kuitenkin kuteet päällä. Yleisellä rannalla. Tässä me nyt ollaan. Me oltiin suppailemassa. Pysyttiinkö sun pystyssä? Pysyttiin, ainakin minä. Niin, ei muuta. Kyllä me pysyttiin pystyssä. Me mentiin yksi päällä ja sitten mentiin 2 päällä. Niin. Ja nyt me yritetään nauttia tästä auringosta hetkiä. Sitten ihmetellä seuraavaa otosta. Niin. On muuten veto pois. Vieläkö? Ja kertakin hieman päin. Sen mielusti lukasin, mut parasta on varmaan varoja.
se saattaa olla muutakin. Sä oot myös mun ollut ystävä, perheen eksät ja työn. Kirjavan historiani ja sen yhdessä valvotun yön. Valvotun yön. Vieläkö sä sitä kuvaa? Mä muuten kuvaan vielä. Niin muuten. Olemme nyt lapsen vahteena täällä mökillä. Höperynä. Äärettömän höperynä. Mm. En tiedä kauan me täällä joudutaan olemaan, mutta me ollaan luotettavia. Kun tarvitsette lapsen vahteja, ottakaa yhteyttä. Ja? Niin, hinnoista sovitaan sitten. Tapauskohtaisesti. Ja yhteystiedot löytyy varmaan jostain. Niin muuten. Mm. Mistähän ne voisi löytyä? Niin. Varmaan 112. Niin, kysykää vaan sulla ja justiin. No niin, lapsenvahdit seikkailee. Pääsetkö eteenpäin? Tulossa takaisin omalle pikkukesäkammarille. Ollaanko me nyt eksytty täällä? Me ollaan muuten eksytty. Ollaan väärällä tiellä. Tuohon suuntaan meidän pitäisi mennä. Niin, miten me nyt tämäkin onnistuu? Niin. Tuosta mennään muuten sille. Mennään hiljaa. Täytyy kuiskata. Hei, tässä on näitä mökkejä. Näiden takana meidän kammarikin. Mutta joo, nyt ollaan siis menossa vielä iltapissille. Kello on nyt jotain 1:30 nurkilla. Se oli se, milloin piti alkaa nyt nukkumaan tänä yönä. Niin, meidän piti tänään mennä aikaisemmin nukkuun, mutta kun meidät kiskastiin sitten lastenvahdeiksi, niin tällaista kävi. Mutta ihan kiva on ollut. Pari vasta menty tässä. Vai jotain toista, jolle sitä harjoittelua lasketaan. Kaalko tulee nyt lujasti. Mites näyttää? Ei miltä kuin kahtele. Korkeutta on välillä. Jänniä ratoja. Voi kato maahan, ei tunnu niin korkeutta. Niin. Ihan kivaa. Ei mun korkean paikan kammo ole näköjään niin kovaa, mitä mä oon ajatellut. No, itse asiassa vähän sama juttu, mutta kyllä se muutama kohta no asia voi näyttää. Ja tulee mieleen, että jos mä jään tähän, niin miten minä sitten tästä, jos mut iskee joku paniikki. Kuuluu vähän tähän lajiin varmaan. Niin. Pitää olla jännä katka housussa. Ei ole ihan helppoa.
Onko trapezitaiteilua? Joo. Häh? Kestääks se vielä huomioon? Niin kai sit. Siellä on polvia. Joo. Mä jatkan tästä. Kaksi päällä suppailemassa. Apua, ootko sä nyt ihan varma tästä asiasta? Rupee Ruotsin rannikko lähestyä nykyään täällästä. Hyvä laine. Joo. No. Nyt ei mennä enää kauemmas. Nyt alkaa jo pelottamaan. Ei enää! Venäläinen sukellusvene. Ehkä sillä on jotain asiaa. Tullaan vähän niinku vapaamatkustajina. Kerroppas Justiina, missä meidän piti äsken käydä. Tuolla tornissa, mikä tuolla eessä. Ai niin, eihän se näin päin näin. Mä rupesin kanssa miettiä, että eikä se toi. On. Onko? Tuolta laskea no mäkki. Niin on. Joo, vaijerilasku piti tehdä, mutta myöhästyttiin puoli tuntia. Mutta se ei ollut meille tarkoitettu sitten tällä kertaa. Ei ilmeisesti. Oltiin vähän jännä kakka housussa kyllä, että kuinka mahtaa käydä, että joudutaanko me laskemaan. Ollaanko me kohta karilla? Ollaan, tässä on muuten ihan matala. Annanko mä sulle vauhdit tänne Maarianhaminaan? Arvottiin seuraava ajaja ainakin tähän alkuun, että katsotaan miten jatkuu. Nää tuli Apsille syömään hyvän lounaan. Tai ainakin lounaan. Nyt ollaan Tuurissa, Onnelassa. Teltta pystytetty varmaan kohtuu ok. Ei se nyt hirveästi kiinni ole missään, kun meillä on tää asfaltti tässä alla, mutta juuri näin. Nyt me kipataan tälle paikalle. Piti tääkin pytinkin nähdä.
Niin, että 12 hiljaisuus. Lukee tuolla, en enempää näin lukea, kun on niin pimmeitä täällä. Uskotaanko me Justiina? Onko se tuo jossain vai? Niin. Joo, me tultiin vetämään makkarat tuossa, ehdittiin jo grillaan. Tässä oli yksi sieltä grillailemassa, ne ei vitinyt kuvata. Mutta me syötiin nyt makkarat. Meillä tuossa on näkövala. Oh, puska. Mutta joo. Me oltiin suihkussa äsken ja nyt me otetaan tämmöset yhden pikkuset janojuomat. Suihkujuomat. En mä mitenkään mainostu, mutta happy show. Mitä sulla oli? Somersby. Joo. Blackberry. Eilenkin me oltiin taas karkkilakossa ja sitten toi Justiina sai yhtäkkiä päähänsä, että haluttaisko mua irtokarkit? No, mitä lottootte? Lähettiin sitten kaupoilla käymään. Silloin oltiin vielä Kalajoella siis. Ja eihän siellä ollut irtokarkkia koko kaupassa. Niin sitten me ostettiin tämmösiä aakkosia pari pussia. Niitä ne on vielä vähän jäljellä. Mennään sitten lakkoon. Kipataanko me? Sunnuntai-illalle. Sunnuntai-illalle ja onnella. Me käytiin tuo keskisen kyläkaupassa ostoksella, haettiin makkaraa ja amppalas vähän kakkua. Ja Hirvo tätä läskejä. Ollaan kyllä läskejä nykyään. Nyt kyllä loppuu. Niin, ei syödä sipsen jälkeen. Tämä ei kuulosta yhtä hyvältä kuin äänestä. Mm. Sitten otettiin kummallekin kaksi siideriä. Piti ostaa kaupan viiniä, mutta sitten mä ajattelin, että ei me osteta. Meillä on yksi kuohari tuo juoran se joku päivä tässä pois. Saattaa olla, että huomenna haetaan joku viini. Jos me löydetään jotain hyvää ruokaa. Mut joo, meillä oli kyllä ihan kiva keltsi siellä Kalajoella ja sieltä ajettiin tänne, niin pikkusen ripsotti vettä. Siinä yhdessä kohtaa mutta tuli aika hienosti, oikein kaatamalla. Semmoinen 500 metriä. Siinä kohtaa mä ajattelin, että minkälaiset renkaat tässä meidän kammarissa on. Siinä sä huomasit, kun siinä oli semmoista ura, niin mä ajoin sen sivumpaan sitten. Kyllä se siellä tullut. Mm. Tulee vierelle. Niin, niin. Vaan heilutellaan sitten. Tänään mä jouduin ajaa. Tuossa matkalla mä olin vähän ramaseen ja mä ajattelin, että mä sanoin Justiinalle, että se ajaisi. Mutta sitten mä katsoin, niin se perkele veti koiraa siinä. Että vähän leppuutin syliin. Niin. Täällä on joku kesäkammarillekin viesti. Meidän maanantaipäivän brunssi. Maanantai-aamu. Niin muuten. Kello on 9.28. Jälkiruokana otetaanko me kahvilla? Kisataan tästä. Maanantaipäivällä. Ilma on mitä parhain, eli ihan harmaa. Ei ainakaan kuuma. Ei kuuma todellakaan. Ja 16 astetta lämmintä. Mutta vielä ei saada, mutta kyllä se varmaan rupeaa joskus sataa. Niin, että se viikonlopun kiipely alkaa tuntua nyt näissä vanhoissa luissa ja lihaksissa. Käsissä täällä. Vanhoissa? Mitä? Eikö sakka 17? Ai niin joo, muuten. Voi jumakauta, no, sakua niin kusettaa. Vanhoissa. Hei Ristus, ja mä luulin, että sä oot nainen kauneimmillasi. Et sä sit ollutkaan. Olisit käynyt Specsaversillä. Etkä Instrussa.
se tällä jälkijunassa tulee tuohon? Mä en tiedä jälki. Mä käyn jotenkin niin kuin hitaalla muutenkin, niin kai se tuukin tuli. Niin kuin... Tarkoitatko se? No en tiedä. Pitääkö me laittaa se seinä tuohon muuta? Niin, jos alkaa tuiskuttamaan. Niin. Televisiohan meidän pitäisi tähän viritellä, että näkisi ammuteen. No niin, pitäisi. Katsotaan mihin näistä on. On tässä siipiveikkojen kastike. Jossain tuolla. Mä oon ollut soppailemassa tuo taustalla näkyvässä keltaisessa rakennuksessa. Putiikissa. Mutta nyt nää ei enää jaksa. Ei mitta täynnä. Tämän vuoden soppailut. Mä en tiedä, montako tuntia me siellä oltiin, mutta me ollaan ihan puhki. Ja nyt täytyisi päästä eteenpäin kohti kammaria. Tivolissa tällä kertaa ei oltu niinku laitteissa. Sisällä kyllä käytiin. Ja meillä oli pääpyörällä ja siitä. Niin oli. Ja on edelleen. Nää viritteli onnellaan tämmösen pienen notski. Tarkoitus on saada grillattua pari piffiä. Pikkusen ollaan väsyneitä kauppareissusta, mutta pakko sitä syödäkin. Vai mitä mieltä on justiin? Niin, täytyy syödä. Ja taas jakso. Lisää jotain. Mitä? Mä kerkesin ottaa, kun sä haukottelit. Kato nyt. Nenää vuotaa. Okei. Justiinalla vuotaa nenä. Niin. Lunsha. Lunsha iskee. Siinä vaiheessa, kun se tipahtaa, meillä ei oikeesti oo kivaa. Ai. No, ihan vähän. Ihan vähän se. Ihan vähän se. Oliko oikein kohta edes? Oikein suuri virtele. Ainakin oikein jaa. Niin. Oikein vasen. Se oli muuten vasen jaa. Nyt saadaan liekitettyä piffiä. Meillä on muuten oikeassa elämässä niin, että pihvejä ei käännellä sitten ihan koko ajan, mutta meillä ei ole nyt aikaa odotella nälkäisenä ihmisenä. Odottaa sellainen hyvä perunasalla. Niin muuta. Tässä yrittää muistaa ottaa sitten joku raina. Jokaisen erämiehen täytyy tehdä jonkinlaiset palovammat itteensä. Mä rupesin miettimään, missä sä sait sen palovamma? Niin, sormi. Niin. Ei kun... Kerropa itse. No niin, oviverhon polttelusta. Niin. Niin. Justiina poltteli vähän kammarin oviverhoa ja... Siinähän sai räkästyä sitten... Ne on jo parantunut. No niin, ihan. Ei oo muuta kuin pieniä traumoja ja ihan. Meillä on ihan oma palvaamo. Ei savua ilman tuulta. Annetaanko happea? No kai me annetaan. Meillä on vielä semmoinen ilmaskuponkeja käyttämättä. Emme keritä täältä pois ennen kuin kaikki kerätty. Joo, täällä itse asiassa ihme kuponkisarjaan, kun kirjauduttiin sisään. Ja en mä tiedä, se on enemmän siinä on rahallista arvoa kuin tänne kirjautuminen, se parikymppiä yö. Ja sitten kun mentiin vielä tuonne sisään, me saatiin toinen paketti sieltä. Ja näitä me nyt ahkerasti tuhlataan. Me nautittiin eilen siellä seikkailupuistossa. Vai oliko se erillispäivänä? Niin, taisi olla.
Ei, tässä menee jo almanakka ihan sekaisin. Katso, me tehtiin kyllä semmoset heimotulet nyt, että saadaan nämä läskit kyllä ihan kärtsätty. Noin. Sitten ruvetaan lyömään läskiä seuraavaan kohteeseen. Tässä on seuraavalle heimotulialue. Mm. Tämä on kyllä liian isot lautaset. Niin. Laitatko sen meille tuon pernasalaatin, jos mä poimin nää läskit täältä? Kyllä mä haaskasin tätä volioa. Kyllä se syödään päivän aikana niin paljon salaattia, että tota... Kuuli kiloa päivässä. Joo. Kasvit. Nyt tässä nyt on aikaa. Nyt vedetään tämmönen yksinkertainen. Mä otin muuten tänään siivillä. Siinä miljoona ravintola, vai mitä se on? Miljoona rock. Kato, vanha koripallo. Joku on syhyllä. Joku tykkäs kesäkammarista. Mille tämä otetaan? No täällä hyville pihveille. Hyville pihveille ja pernosalaatille. Meillä on tässä pernosalaatissa varhaispernoita. Ananasta ja viinerumaa. Joo. Mä rupesin jo miettimään, mitä kaikkea tässä on. Sitten valkoinen sörssi löi sitä kerroppasäännön, kun sä muistat varmaan. Kremkulade kastinen. Niin. Tai onko se kastike? Mitä se on tuolla remolade? Kastettava. Mutta yllättävän hyvin riitti se yksi purkki, kun mä tein niin paljon noita perunoita. No kun mietittiin sitä kermaviiriä, että pitäisikö se heittää tähän sekaan. Ei meillä se ollut. No, ei olisi ollut. Eikä varmaan ole tuolla lähdetty hakemaan. Tuo naapurista kyselemään. Niin ja tillihän meillä meni pitkäksi, niin tota... Tässähän on tillyä, mutta... Joo, mutta täällä paikalla ei ole semmosia, missä olisit jo viime reissulla oli. Saatiin pöllittyä. Mut silloinkin oltiin hei pikkusen viksuja, jätettiin lappu ja kaksi ekeä hilloa sinne, että tota... Pikkusen kasvatusrahaa. Ja se kannabisviljely jätettiin, siihen ei koskettu. Kotonahan meillä odottaa tillit ja salaatit ja... Uudet perunat. Niin. Ja sit siinä kasvoi jotakin... Myöskin... Basilikaa tai jotain. Ja himossa. Mitä siellä kasvoi? Jos on tiniämiä. No, se. Mulla oli semmosia lehtiä tämmösiä niinku... Onks ne keltainen kukkani? En mä nähnyt vielä mitään. Mä oon vähän papeinen. Se on muuten ollut sun juttus. Mitä? Tehdään ne joutsen selvät. Niin, no aiotte sun käsin. Kato. Mikä se? Kopra makaa maassa. Mitä huasu sinä teet?
Upsista. Taas me haluttiin soppailemassa. Joo, otettiin loppulämmöt. Ei olisi kannattanut. Jotain sieltä aina jää käteen. Nyt jäi tryffeleitä. Ja ennen kaikkea justiin alle kaulin. Sitten vaunuun tuli pari lamppua ostettua tonne. No niitähän me lähdettiin hakemaan. Joo. Ne oli semmosia ihan ehkä hyviä sitten, kun saadaan viesti takaseinä sieltä laitettua. Mut joo, nyt ollaan askelettu tänään. Meidän piti mennä saunaan, mutta se saunavuoro loppuu ihan kohta, niin ei sitten mennä saunaan. Ehkä mulla on aamulla 7 siellä saunassa. Se aukesi 7. Aukosko? Mm. Okei, meillä on pieni sauma muuten aamulla käydä saunassa jo sikseen. Mm. Yölle on kylläkin luvattu vesisadetta. Ja kiitos meille. Mm. Heille. Tai jollekin. Heille. Sateenjumalalle. Mm. Sitten justiina ponga sieltä jotain paikallista suklaata ja se roudasi tähänkin sitä nyt. Nyt pakkohan tätä maistaa. Niin. Ei nyt sitä paikallisuudesta tule. Joo. Tämmöistä maitosuklaata. Perussuklaata. Ei ole huono, mutta... Hietasaari, Uurainen. Rantasauna. Reissussa on oltu 7 vai sitä luokkaa. Niin, ennen tossa enää laskee. Melkein viikon. Suurin piirtein viikon päivät. Ja nyt lähdettiin siis Hietasaaresta. Tää oli täällä, piti nopeeta sanoa. No jos se on Uuraisilla päin, tai joo. Mikä oli? Koska... Uurainen se on, mutta se on sille joku muunkin nimi varmaan. Hietasaari Uurainen. Ihan nätti paikka. Ihan uimaranta ja tollaan. Me tultiin illalla vasta tuohon ja ei laitettu edes teltta, että tarkoitus oli vaan yöpyä. Ja mehän yövyttiin. Nukuttiin pitkään. Todellakin pitkään. Aamulla vähän aikaa oltiin hereillä ja sitten taas nukuttiin. Ja nyt meillä on taas justiina ajamassa. Ja on kyllä vähän niinku tämmönen arvotus tämän. Reitti, mutta kai me johonkin tässä päästä. Joo, me otettiin itse asiassa naviin toi maisemareitti ja katsotaan miten käy. Että heti me lähdettiin ihan eri suuntaan kuin navi näytti, kun tiedettiin, että siellä oli niin paljon hiekkateitä, että meillä on vaunu aivan kura. Niin... Paitsi hei, se on joku, puhristunut. No, se lentää varmaan nyt vasta vettä. Niin tällä mennään. Katsotaan taas jossain vaiheessa, koska päästään liikenteeseen. Mutta...